Liverpool Dragon Steel. 41-32. Kiekko jäljellä 54 sekuntia. Dragon Steel 3 pistettä. Tilanne 41-37. Peli alkaa jäljellä 27 sekuntia. Toista jaksoa jäljellä 27 sekuntia, tilanne 41-37. Neljästä vapaaheitosta 3 sisään. Tilanteessa lapua numero 15 on Kyle Sharhart, teknillinen virhe, siitä 2 vapaaheittoa. Näin ottelun ensimmäinen puoliaika on saatu pelattua. Tilanne 44-37. Ja yleisölle tiedoksi, Team Componentan fanipaitoja myynnissä aulassa 10 € hintaan.